Tervetuloa Pantamon hulluihin päiviin! Nimeni on Kaide, ja olen teidän porvari näyttämässä teille vuoden hulluimman, järjettömimmän, kaikista sakoavan tapahtuman, mitä olette ikinä nähneet! Eikö nyt tuo niin kuplaseni? Olen halunnut jo perusmeininkiä Kaide, mutta mitään muuta ootko käynyt tälle päivänä? Perus, mutta ei ruveta yhtään enempää pikkumaskottia, mennään suoraan tapahtuman ääreen! Sitä riemuttaa, joka päivä saa aamupunkkeja. Juomat mukana, meidän kaupoissa, tänne matkustaa, katselta vuorissa. Kaide, onko tää taas joku sun stunttimies vai oikein nainen, koska minä lupaan, että se niin on, niin tonnari pitää aloittaa alusta. Mä en tee tätä uusiksi. Pyhä ihme! Näyttää siltä, että uusi Lapista tullut yksilö on ilmestynyt paikalle. Miten mä saatan VR-lippu pois mun taskusta? Eikö se ajatella hankkia VR-mobiiliin, lataa se App Stores, ihan jopa sieltä löytyy, jos etit sieltä musta tuntuu, että perusmenninki, perus yhteisyys. Mitä on meneillään? Nostin maasta jonkun uuden VR-lipun ja nyt tää on täällä? Ketä te ootte? Miksi sä sitä lippua pois taskustani? Missä mä oon? Hei, yritäpä rauhoittua. Kaikki tulee olemaan nastaustipi. Me kaikki ollaan oksennettu junassa kerran tai pari. Sun pitää antaa vaan sun pään. Mitä helvettiä on meneillään? Vitu haro! Katsos kun täällä ei kiroilla. Helsinki on Suomen parhain ja eniten PC-paikka kaiken ikäisille. Sinä, ystävä hyvä, olet hankkinut junaliput siellä viettäviin hulluihin päiviin, josta löytää kaikkia krääsää, paitsi kiroilua. Tiedätte kai sanoa, että tässä ei kiroilla, mutta vittu mä lupaan, jos mä pitää nyt yritetään enempää, niin kuin saa helpolla. Okei, ollaan siis okei, ollaan cool. Voi, nakit ja muusi. No, miten mä lähen? No, älä sekoita mitään, mutta me ei sinänsä voida. Täällä on ikuiset juhlat, bro. Ota itsesi, Jaakko. Mut joo, Jaakko on oikeassa. Tervetuloa sun uuteen kotiin ja kehoon. Uuteen kotiin? Mitä sä tarkoitat? Hei, ei olla ilkeitä. Me ollaan oltu täällä jo aikakausia. Toi Kingri taas ollut sitä pidempään. Puhuttiinko me täällä niinku alennuksista? Se on jo vähän niinku hullu itsestään. Nyt mä tajun. Tän on pakko olla yksi niistä uusista Helsingin VR-kokemuksista. Eiks niin jävät? Ne rikko mun lahjakortin! Niin voitaisko me heittää tää Lappilainen sinne hullujen päivien armoilla vai hä? Ensin minun pitää näyttää meille jokaisen hullua päivää viettävän kauppakeskuksen sijainti. Ei kun menoks! Sijaitsemme juuri Helsingin keskustassa, jos tulet työpimään muiden kuluttajien kanssa. Mitä tehdä keskustassa? No! Tiedätkö Helsingin metrosta? Metroja! Ja nyt olemme Vantaalla. Käytä aikaasi bussissa oleskeluun tai kokeile vaikkapa Linnanmäkeä, joka todella on Vantaalla. Niin yö tai päivä, rasi kuluu meille. Ostat mitä tahansa, mitä köyhät kämpärissä saa käsiinsä. Onks siinä kai? Ei tietenkään. Tämä on Itä-Helsinki. Täällä! Ei kovin hullutella. Itä-Keskuksen olla nyt on vaan niitä helsinkiläisellä. No pysytään täällä, missä netti ja posti toimii antaksesi sulle kaiken tiedon hulluista päivissä. Voinko mä palauttaa tän tuotteen, Kaide? No! Pois sieltä ennen kuin hän saa rahat takaisin! Onks tos? Voi että, nainen tarvii vettä, joku siivkaa. Tää on mun fetissipava! Tällaisia työntekijöitä sitten. Odotas. Oliks se uloskäynti, joka mä näin tuolla? Onks se tapa päästä täältä helvettiin? Mikä uloskäynti? Jos sellainen olisi, niin me olisin suksinut jo 6. Joo. Joo. Ei hätää, tyypit. Te varmaan koette sellaista pientä juttua nimeltä Helsingin ilmanlaatua. Kun kerran olette lappilaisia kestä, joo. Mutta mä lupaan, että mä näin. Helsingin ilmanlaatu!
Uloskäyntiä pitää tyhmää sian saksaa. No mitä jos keskustellaan jostain muusta niin kuin sinun Stockman-nettisivustoon käyttäjänimestä? Mun käyttäjänimi? Mun nimi on... Jumalauta, miksi mä en muista mun nimeä? Vai et ole näköjään luonut käyttäjää vielä hullulle päiville tullessa? No, ainoa asia mitä en saa teillä myytä on teidät itsenne. Tiedot kyllä saan annettua mainos sille, siitä ei tarvitse huolehtia. Miksi mä en muista mun käyttäjänimeä? Älä murehdi, älä surehdi. Tiesitkö, että käyttäjänimesi voi olla mikä tahansa? No se ei oo vitun tyhmä. Hä? En mä tiedä, valitse vaan joku. Okei, ja katsotaanpas. Tekoäly kyllä keksii aina jonkun mainion nimen näille. No, mitä sä ajattelet nimessä? En mä... Joo, liian superimental nimi lappilaiselle. No mitäkö sä ajattelet nimestä Pirjo? Hä? Ok kai. Ehkä mun pitää vaan... Okei, kuulemapa Jaakko. Mene. Jaakko. Kuulemapa... Niin sanoin se joku 5 minuuttia. Sinä! Tykkääkö shoppailusta, rahan käytöstä, työttömyydestä, veloista, pankkitilin nollaamisesta, haamumunkeista? Oh, ei työllisyysetuja! En mä oikeastaan... Koska olet uusi täällä, tulemme viettämään tämän hetken keskustassa, niin pääset tutustumaan rahan tuhlaukseen. Mitä? Ei vitussa! En halua mitään kauppisseikkailua. No ei huolta suupalin paljon, minä siitä joku, johon sinun ei tarvitse edes osallistua. Työn päivän nilmiö on... Heittäkää juopot helvettiin! Juuri niin. Jotapat vaan pitää aina kaikki hullut juoppalaiset paikan päälle, että saat tappaa jokaisen! Mut mitä ne on? No hyvä kun kysyit, kuplaa. He ovat vanhoja... Ja mitä ne tekee? No, he... Ja miten ne... Juoppalaiset ovat erikoista sakkia, jotka hakkavat ja varastavat kaiken mahdollisen. Miksi nämä ihmiset ja näyttävät muukalaiset tekevät näin? Miten vältyt kuolevasta heidän käsiinsä? No se arvoitus on sinun ratkaistava. Onnea peliin! It's like pulla straight from the oven! Mitä vittu toi sano? Oi, se on vaan yksi kainen hassuista pikkuseikkailuista. Se on vaan jotain tekemistä, ettei ihan huolella seurata täällä pääkaupunkiseudulla. Puhu itsestäs. Jos kukaan tarvitsee mua, niin suksikaa vittu kuuseen. Jumalauta! Jessa! Jumalauta! Joku auttakaa! Ai ei, he tappavat suupalinpelikat. Haluatteko sanoa keväville jotain? Joo, odotas! Meidän pitää käydä kattoo kaapaa. On aika varma, että sä haluaisit tavata Pirjon. Minun nostokseni! Haluatko tulla meidän kanssa tapaamaan kaapoa? En vie oikeastaan. Viime kerralla kun moikkasin Kaapoa, niin hän sitten jostain uloskäyssä niinku joku sekopää. Vähän niinku Pirjo. Onko sekin myös mielessä? Mutta otas, eikö se me enemmän meinaisi, että uloskäynti on olevassa? Ja sie et saanut niitä juopolta mitään alkoholia tai mitään? Entäs suupelipalikat? No, mä haluan kysyä häneltä siitä, koska mä en siis todellakaan ole täällä. On vieläkin Lapis, ja tää on VR-kokemus. Ja nyt on tääkin nainen kännissä. Miksi katsot mua noin? No mulla on ihan sama mitä me tehdään, kun on saa säästettyä säästöä, you know. Meillä on sama tarpeeksi näistä juopaista. Sinä, minä ja toi Pelle mennään etsimään Kaapo, jolloin Pilli ja kuningas Höperö jäävät hoitamaan juopat helvettiin. Uskotko sä, että heidän parittavan on oikeasti hyvä idea? No miksei? No kaksi ovat kaikista eniten pelokkaita niitä juoppia kohtaan. Kun ne jotain keksivät, kuten neidit tuette kanssani ärsyttävää Kaapoa. Mun komediamaski! Se on taas rikki. Aika Angeli, se oikein pelästytit minut. Elikäs, tässä on missä me kaikki eletään. Tai no, nukutaan. Ei me täällä oikein eletä, kun joudutaan koko ajan taistelemaan kokoomuksen kanssa Kelan asumistuen laskemisesta. No, mut hei, katos! Sullekin on saatu jo vuokrakämppää. Emme vittu näytä tolta. En mä vieläkään taju tätä shoppailua. Jos mulla ei oo kerran varaa asua, niin miksi mennä shoppailee ollenkaan? No, ei me yleensä mennä.
Mutta aina kun tulee hullarit, me kelloratat ei voida mitenkään kieltäytyä sen huumaavista diileistä. Ja sitten on kaikki muutkin päivät, niin kuin mammuttimarkkinat ja nettopäivät. Ja sitten vielä se Pomerin sopeus ammattimaskotti. Sitten päästään siihen kohtaan, kun kaikki apurahat tilille menee tyhmään kransaan ja ajattelemaan, että ettei olla yhtään paremmin kuin työttömät mammutit, kun tulee elämään meidän perunailla. Ei kun on rasistista! En mä ole rasisti! En ole rasisti! No, mutta jätetään nuo jutut vaan vaalipäiväksi. Nyt on tärkeintä vaan hakea Kaapo meidän kanssa hulluttelemaan. Kaaponhan lempipäri oli keltamusta, vähän niin kuin Saipan logo. No hyvä juttu, että me ollaan vielä Lapissa vai mitä, Pirjo? Kaikki asiakasneuvojamme ovat edelleen varattuja. Mikä ongelma? Heräs siitä! Miksi me ollaan täällä? Mitä me tehdään? Me käydään hakemassa yksi meidän kaveri. Ehkä ei hän ole omassa asunnossaan. Toivottavasti kaikki on hyvin. Ei hätää toinen nainen, minulla on vaan tää kämppä. Odotas, mitä? Sulla ei pitäisi avaita kenenkään asuntoon, vitun pervo! Mutta kun minulla on jokaisen kämppä pääsi. Etteikö sä aikaisemmin kokeneet, että Suomen voi grantia? Sitä paitsi, sä oot jättää sinun huoneessa pienen yllätyksen. Sä kun löydät sen, ei ole jää vanhoja suklaatikoita ylimääräiseksi. Jaakko, se on mun ainut vitun pelko! Mitä? Ei saata liittyä tähän. Mutta ehkä sinä saat kohta tyyppiä timelineisi. Ihan kiva tyyli täällä, mutta niinku... tässä on tää. Kiitos kun viit huolta siitä, Kaapo. No, mitä tästä niinku lähet. Moikka! Oi, Kaapo on mennyt varatikkoon. No, se on ihan nastaa. Mitä se meinaa? No just sitä mä vittu selitin, että kuinka kelaratat joutuu velkakierteeseen. Okei, ootas. Ehkä voidaan vielä maksaa se velat, jos saadaan kahden lopakko. Kaapo, kuuntele. Mä tiedän, ettei meillä on aina mennyt juttu hyvin niin, kun en maksanut sun velkoja takas samassa kuussa. Mä lupaan, mä olisin maksanut ne takas, jos mulla olisi itselläni ollut tarpeeksi sanaa. Ei, kirjaa, antaa mulle pari senttiä. Sä oot mun likkari. Sulle joo. Ai! Vittu toi sattuu. Anteeksi, 30 senttiä on ihan liian vittu kalliin! Ei vittu, ei mulla mitään annettavaa, helvettiin tää on mikä vittu rahan kerääjä, ei helvetti, ei, vittu helvettiin, rajavat rahaa, ei mitään helvettiin, ei, meillä ei ole mitään senttiäkään, ei helvetti, niinku oikein. Ei vittu! En ole tuolla osastolla ollutkaan. Me nähtiin, kun juopot rahas Suplen palikan palasitalosta, niin muistaksä? Just. Se, Kiitos muistutuksesta. Oi, pojat, mitäskö alennuksia silloin meneillään? Olisiko haamukkeja, ruokaa, tavaroita? Tai jotain muuta asiaa täällä? Miten se menee? Meikäläiset. Jaakko! Me heitettiin ne juoppalaiset tonne! Veli meno. Miten Kaapola menee? Onkohan se vieläkin suuttunut, kun en antanut sille mun takapelalle kuponkio? Ei, sillä menee ihan hyvin. Tiedäks, sillä tuntuu olevan massi vaikka loppuelämäksi. No, ihan hyvä, ettei aina kulut liikaa hulluttelua, kun nyt kerran hullut päivät ja kaikkia. Ei tässä on mun alennus sulle. Nyt päivät lupaan täyttä Hullien päivien viinaosasto! Tää taitaa olla Alko. Hei, rasisti? Se oli sun nimi, eikö? Hei, katos. Mulla ei ollut tarkoitus jättää sua sen juoponkaan tolleen. Mulla vaan ei ollut käteistä ja en jaksanut mennä ottolaitteelle. Se on sun pitää
Ok, mutta mistä mä löydän sen? En vaan ympärillä. Sä oot mennä patterikafeeseen, kun se on niin porvan paska. Okei, käyn hakemaan sen nyt. Pysy vaan siinä. Ei niin kuin sä voisit kauheasti enää liikkua, kun se juoppo pieksi sut. Tuntakas kyllä. Mä lupaan. Cool. Ja video. Päivä hyvä hengissä. No, älä huoli siitä. Mä vaan meen etsimään Kainen nyt. Hei, Kaine! Meillä on pikku probleema täällä. Kaine? Hei, olisiko te niinku, kun tää menee niin hyvin masseenkaan niin hyvin, niin voitteko antaa brussia? Hei kundit! Oikeesti perkele, voitteko antaa brussia niinku hello? Niin, juoppahan te ootte. Se olit voinut ihan hyvin hankkia töitä tai jotain, niin kuin tulet minulta rahaa. Sekin juopattelija. Töitä? Onko vittu kattonut ulos? Täältä ei kukaan saa töitä. Vittu muukku tulee hullut päivät ja ei oo mukaan varas massaa ees euroa. No, näin Stockmannin verkkosivujen käyttöön asiakkaana verran hyvin sponssaa. Ai, Suubelin palikat. Hei Suubelin palikat. Antakaa sille edes vitun euro! Antaa juopolle rahaa. Kyllä tuu minulta saamaan mitään. En ikinä saa tehdä hyvän tekeväisyyttä. Yes! Mitä sä annettaisiin sinne 2 euroa? Jos se tuntuu, että he ymmärtäisivät, että suurin osa tämän päivän kuulostumisi hulluihin päiviin ja... Ai! Kingeri se vitun roopianko Joo, ei mitään minun rahoja käytä. Pitää löytää sokeripappa, pitää löytää sokeripappa, pitää löytää sokeripappa. Vittu, mä unohdin veikata! Jumalauta, missä on Kaine? Fentop 5 täällä kertomassa 5 faktaa takahuoneista. Numero 5. Takahuoneet ovat loputtomasti generoituja huoneita ja paikkoja, josta ei ikinä pääse pois. Sinne pääsee, kun olet vitun lukka! Vittu penikat. Jonain päivinä teki tätä tahti joko maatulalle täynnä juoppa niin kuin te tuutte oleen. Lapseni tulee oleen. Ja vittu jumalakin saattaa kaikki tulee juoppoihin. Onks kokeillut juoda pammakki joskus? Vittu työttömät, eiks te ottaa? No vittu ei, onks muka sulla? En usko. Ai. Ai, kiitos George Frank Stockman, että olet kunnossa. Saisiko se niitä hemmotte hammukkeja? Siellä oli pelkkää etanolia. Se on vaan kaapas, kokeili alkoholia ensimmäistä kertaa. Kaapa kokeili alkoholia! No, se tapahtuu kun on velkakierteessä. Hei, mitenkäs mun paannuta Kelarotalta, kun mulla on niinku rahaa vielä tili? Vitun justit, se on tuolla. Kaikki asiakasneuvojamme ovat edelleen varattuja. Olisiko muilla varaa sponssaa? Hää, vitsi, en oostunut mitään. Ootas, eikö edes oot täällä?
Sen piti tulla tänne tuhlaamaan. Hei, turpakin siellä alhaalla. Yritän kuulla säästyneet massit taskussani. Kiitos sponsoreille tämän videon sponsoroimisesta. Seuraavaksi jatkamme 5 faktan mukaan. 5 faktaa takahuoneesta. Numero 3 näistä faktoista on itse asiassa se, että takahuoneessa voi olla mitä tahansa paikkoja olemassa, niin kuin voi olla toimistohuoneita, pelistä nimeltä Stanley's Parable, joka on tosi vähän tunnettu indie-peli, ja siellä voi olla myös tietokoneita, mut kun siellä oot niin tyhmä, niin sä et ikinä katso Googlesta, kun sä oot silleen mua pelottaa, niinku mitä mä teen, kuitenkin, niin sitten siellä takahuoneissa se kyllä et ikinä pääse pois, niin mä en tiedä miksi edes yrittäisit, mutta kun sinä olet ihminen, niin sinä haluat yrittää päästä takas oikeeseen elämään. Mutta se ei ole mahdollista. Ja Itä-Helsinki on mun lempipaikka, jos mä vittu asun täällä. Täällä on Kontula, Itäkeskus, joku muu, mä muistan mikä Lellunmäki. Itäkeskus on mun lemppari, koska siellä on kaupat ja terkkari. Sieltä saa Oi kupla, sinä tiedät juuri miten sijoittaa sinun palkkasi minun taskuihin. Herra jesses, hälytys Apple Watchissani tähän aikaan! Joku polo on valtunut Itä-Helsingin Nuumeniin, ja se joku tulee yleensä ryhtää minun... Helsingissä ylipäätään. Ja tervetuloa takas tuhlaamaan. Mitäs helkuttia täällä on tapahtunut? Ai niin joo, hullut päivä. Oi voi Kaine. Kaapo on käyttänyt liikaa rahaa täällä ja muuttunut Kelarutaksi. Kaapo velkakierteessä? No miksehän me nyt tein? Otetaanpas tää tyyppi tästä ja sinne vandaraan. Hitsi. En voi kuvitella, että Kaapo vaan antoi periksi tolleen. Ei pahalla, mutta mä luulin, että sä olisit meistä eniten persaukekingeri. No voi kiitos. Ja kai tää vähän tarkoittaa, että kingerillä on nyt eniten massia täällä. Aivan niin. Aina pitää näitä ihmisiä auttaa niinku... Ai, Kaine, mä oon niinku kuolemassa. Kaine, mut murhataan niinku. Voitteko se olla niinku kerrankin vähän niinku itsenäisempiä? Niinku, mä tiedän, että mä oon tiedän pomon, mut kuitenkin niinku oikeesti. Mutta, kai minun pitäisi pyytää anteeksi teiltä. Minun olisi pitänyt kertoa siitä, että täällä voi helposti menettää elantonsa, mutta kun kerran olemme jo täällä hullua päivillä, en halunnut niinku menettää potentiaalista rahansaantia ja pelata päivän tunnelmaa. Niinhän. Ja te tiedätte, kuinka vaikeaa meillä pomoilla on nykyisessä yhteiskunnassa, kun kaikki vihaavat meitä tarpeeksi paljon. Varsinkin täällä Itä-Helsingin puolella. Niinhän. Kuitenkin olette saaneet kaikki juopat takaisin minne kuuluvatkin, niin shoppaloudessa on sitten ohi. Jokainen teistä on asunut hienon aterian täynnä hullujen päivien antimia, jonka te nyt tämän pääkokkimme kuplaa. Laitoin siihen niin paljon haamumukkia kuin laillisesti voin. Eihän tuo niinku maksa tai mitään. Buffettien hinta nousee aina iltapäivällä. Ja ei se tiedä näiden Etelä-Suomen kauppojen kanssa. No, kun kerran olemme kaikki lukittuna hulluin päivin loppuelämäksemme, kai heidän on pakko meille ilmaisia hammukkia ainakin antaa. Vaikka kuinka paljon rahaa me heittävät siitäkin. Mutta ei se haittaa, sillä me tulemme saamaan tämän kaiken ilmaiseksi. Ja niinku oikees sut tukkoon Stockholmin fani, miksi sä tykkäät tästä paikasta niin paljon? No, minä olen itse asiassa Helsingistä kotoisin. Sä oot helsinkiläinen! Tää on Helsingistä, ei vittu! Ei helvetti! Jamie, please! Anka mun selittää! Niinku, please! No, mäkin on tamperelainen. Liikaa toikin on Tampere! Mä en mä niinku ainoa Helsingissä. Se on eri juttu, vittu idiootti! Se on Tampere! Tampere on kuitenkin... Sä oot Helsingistä! Tiepit! Tällä idiootilla joku vittu Rolexi kuitenkin. Mulla ei oo mitään vittu Rolexi! Ei helvetti! Mulla ei oo mitään Rolexi! Kato sun kättä vittu idiootti. Älä sun vittu kättäs! Mennäänkö vaan tolla? Kun mä teen toi vitun kankelin ääni, niin se on tommonen vitun kauhean raspy, kun mä hoidan. Kato sun vittu kättäs!